Tällaiselle tilapäisesti kädettömälle on kätevää, kun ei tarvii hapuilla valokatkaisia. Liiketunnistin on ihan pikku asia, joka lisää toimivuutta. Liiketunnistimissa on sekin puoli, että ne osaa myös sammuttaa valot automaattisesti. Se on ihan omiaan semmoiseen paikkaan, missä valot unohtuu helposti palamaan. Enää ei haittaa, jos on vähän hajamielinen. Helpompaa arkea ja sähkön säästöä.